Mites minä täältä läpi tulen, Aatos? Mitä? Mitenkäs minä täältä, Aatos, läpi tulen? Mitä Aatoksesta? Miten minä täältä läpi tulen? Mites minä täältä läpi tulen, Aatos? Mitä? Mitenkäs minä täältä, Aatos, läpi tulen? Mitä Aatoksesta? Miten minä täältä läpi tulen?
Katso tuolla. Katso, linnunpoikasi. On. Ei saa koskea. On rastaa pesää. On.